Hyvää huomenta teille kaikille. Mun nimi on Pasi Rautio ja mä tuun yrityksestä nimeltä Oy Tuloksen tuplaustoimisto AB. Mä myös kuulun Pirkanmaalla semmoiseen yhteisöön kuin Jes-kummit. Me kierretään oppilaitoksissa puhumassa yrittäjyydestä. Ja se, että me kierretään puhumassa yrittäjyydestä, ei tarkoita sitä, että mä olisin agitoimassa teitä täällä kaikkia yrittäjiksi, että teidän pitäisi koulun jälkeen perustaa yritys. Haluan teille myös kertoa vähän siitä, että mitä on sellainen yrittäjäspiritti siinä teidän omassa työelämässä. Kun te menette tonne töihin, niin teillä pitäisi olla tietynlainen asenne ja teiltä odotetaan paljon. Ja sitä työtä voi tehdä joko huonolla asenteella tai hyvällä asenteella. Ja sellaisen hyvän asenteen mä haluaisin teihin tartuttaa. Hei, saiko sä tehtyä sen sun kampanjasuunnitelman? Jes-kummi-yhteistyöstä on nuorille monella tapaa erilaista hyötyä. Tärkeintä on tietysti se, että tämä Jes-kummi avaa ovet oikeaan yritykseen ja yrittäjän elämään. Paras mahdollinen Jes-kummi minun mielestäni on sellainen, joka on rehellinen, hän on avoin ja hän päästää lähelle. Hän kertoo rohkeasti oman tarinansa. Meillä on ollut monen Jes-kummin ja yrittäjän kanssa hyvää yhteistyötä ja aina opiskelijat sanovat, että näitä tarinoita me haluttaisiin kuulla lisää. Yrittäjämäinen asenne siellä työelämässä helpottaa sitä omaa tekemistäkin, että päästäisiin pois siitä, että mä olen vain töissä täällä 8–4 hanskat tippuu. Mutta se, että se yrittäjäasenne siinä koko työn tekemisessä auttaa sitä työntekijää itseäänkin menestymään paremmin ja löytämään niitä mukavuustekijöitä siitä työelämästä. Jes-kummi-toiminnasta on opettajalle valtaisa hyöty. Et mehän kuitenkin ollaan täällä 4 seinän sisällä ja meidän kosketus on, vaikka kuinka yritetään, niin se on vähäistä työelämää. Tänä päivänä yrittäjyys on monella eri tapaa tuotu mukaan opetussuunnitelmaan, että meillä on lähes pakko näyttää käytännön esimerkkejä. Tässä Jes-kummi on meille oiva apu. Kuinka monella teillä on tavoitteita? Käsi ylös. Kyllä tärkeintä tietysti on se, että kun näkee, että siellä luokassa ne lamput syttyy ja ideoita ja ajatuksia, että täältähän ei kukaan näiden luentojen jälkeen lähde valmiina pois, mutta että ainakin jos yhden ajatuksen kanssa lähtee pois, niin se on se päivän palkka.